jag tycker att käytetään. Tässä videossa me unboxataan mun uusi dekki Pandemonium V2. Niin katsotaan minkälainen siitä tulee. On aika vaikea ottaa. Mä saan. Sitten vielä viimeinen. No grip. Joo. Tässä ei oo grippiä sitten. Laitetaan sen grippi myöhemmin. Joo, joulu tuli Kaarlolle vähän aikaisemmin. Niin jos mä olisin ottanut jonkun toisen, jos mä olisin halunnut nää siihen, niin nyt mä sain tämän. Mä oon ihan varma, että ei tässä tuu niitä grippejä, niin... No... Otetaanko me se asennus tähän videoonkin? Tehdään asennuksesta vaikka toinen video. Niin kun asennetaan taas videossa. Visi. Tehdään toinen video. Koska silloin me pystytään näyttämään se paljon paremmin. Joko? Joo. Eikä